siis mitä me tehdään nyt näin? Kolmonen, eli mä näytän joo. Joo. 1, 2, 3. Mä voitan. Noniin. Paperi. Niin. Ei mitään muuta. Joo. Ei mene kauan. Okay. 1, 2, 3. Ei sä voit. Sä voitit. Hyvä, tää sakset. Sä voitit. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos todella paljon. Kiitos. Hyvää viikonloppua, hauskaa illallista. Kiitos.